tulkaa seuraa mun siivousta. Siis eka juttu, siis tää on tällainen siivoussarja ja siis mä aion siivoa aina yhden osan mun huoneesta joka ikisessä videossa. Ja mä varmaan kuvaan kaikki videot varmaan tänään ja sit julkaisen ne vaan eri aikaa, koska pitää editoida aika paljon. Mutta päivän goal olisi saada tää alue siistiksi. Mennään nyt tän videon pariin. Okei, siis eka katsotaan vaan kaikki nämä kamat läpi. Ekana laitetaan kaikki housut, taitellaan ne ja laitetaan ne tuohon sivuun odottamaan, koska ne ei nyt tuu tälle alueelle. Siis mulla on kahdet tällaiset samat kollarit, mutta siis ne on mulle vähän pienet. Niin se on vähän huono juttu, mutta kyllä nää vielä menee päälle. Mutta mä siis nyt näytän teille kaikki nämä mun farkut ainakin. Niin juu, mutta tässä on ekat tällaiset tummansiniset. Taskut on tällaiset, nää on yhdet mun lempparifarkut. Okei, sit yhdet toiset tummansiniset farkut on tällaiset. Nää on vähän tummemmat. Tummansiniset tai aika paljon. Ja nämä takataskut on tällaiset. Nää on yhdet mun uusimmista. Nää on itse asiassa mun kaikista uusin collection mun Ginatricot kollektioon. Ja siis nää on vaan mun mielestä nää on vaan tosi kivat. Ja noi on siis mun tän hetken lempparifarkut. Siis jos tulee nyt jotain housuja vielä vastaan, niin laitetaan ne tuohon sivuun. Mutta mä en nyt näe mitään housuja, koska tää mun läjätös näyttää aika sekaavalle. Mutta aletaan katsoa näitä kaikkia vaatteita läpi, että mitkä tulee rekkiin ja mitkä menee kaappiin. Eka juttu, mistä mä oon 100% varma, mikä menee rekkiin, on tämä Ginatricotin Intimacy Dupe varmaan, en mä tiedä, mutta tällainen, missä tää on V-aukko. Tää on siis, sanottaisinko lempi pitkähihainen, mikä mulla on ollut. Ja siis tää on tosi mukava ja tää on tosi tällaista venyvää materiaalia, niin tällainen ja tää on vaan niin ihana. Okei, sit seuraava juttu, minkä mä tiedän, mikä menee myös tonne vaaterekkiin, on siis tällainen valkoinen pitkähihainen, missä on tällaiset isot lahkeet tai tällaiset käsilahkeet. Ja siis tää on tällainen. Varmaan tiedätte, mutta tällainen ihan sikakiva, niin tääkin menee tonne rekkiin. Oi niin, tässä välissä sanoin, että melkein kaikki vaatteet, mitkä on täällä, niin on Ginasta tai Lagerista tai jotain muita merkkejä, mutta seuraava on tällainen Ginatricotin tällainen kiertopaita. Ja siis tää on mulle 2 kokoa liian pieni, mutta tää muoto, tai tää ei ole mulle pieni, vaan tää on tosi hyvän kokoinen. Myös yksi juttu, mistä ihmiset ehkä sanoo mua hulluksi, mutta mulla on 2 tällaista paitaa. Ja jotkut sanoo, että ne on ihan samanlaiset, mutta nämä ei oo. Tää on vähän lyhyempi ja tää on pienemmän kokoinen. Tää on vähän isompi ja tää on enemmän valkoisempi ja tää on enemmän tällainen beigesävyinen. Ja tää on mun kaikista uusin, tää on mun ihan lemppari, tai yksi ihan lemppareista. Niin musta tuntuu, että tän aika on nyt mennä tonne kaappiin. Okei, siis tääkin on yksi mun uusista lemppareista palasista, mutta siis tällainen pinkki neule, tää sopii sanottaisinko lähes kaiken kanssa. Ja tää on just tällainen lämpöinen ja just tätä syksyä varten, mutta mulla on siis tällainen, mutta se on kaapissa. Se on paljon lyhyempi ja se on niinku tässä kohtaa, että se ei ole niin kiva. Esim. Jos menee jotain kylmää ilmaa vatsaan, niin voi tulla helposti kipeäksi ja tää on vähän enemmän tällainen pinkin baby. On tällainen musta, tällainen pitsimäinen sanottaisinko. Pitkähihainen, siis täällä alla on aina joku toppi, ihan pakko. Niin kuin näette, tää on aika läpinäkyvä. Mäkin näyn täältä läpi. Mutta siis tää on yksi lemppareista myös. Tää oli mulla koulukuvauksissa, koska tää vaan sopii tosi hyvin farkkojen kanssa. Ja tässäkin on tällaiset leveät käsiaukot. Tää on tällainen Tommy Hilfigerin tällainen neule. Siis tää on aikuisten S-koko. Ja siis tää oli laivalla, niin sen takia me ostettiin tää sieltä. Ja silleen, mutta siis tää on sellainen, me ostettiin tää vaan sen takia, että jos mä ite kyllästyn tähän, mihin en tuu kyllästyä, niin sit mun äiti sais sen. Koska tää on mulle vähän tällainen oversize, mutta mä tykkään tosi paljon oversize-kamasta. Ja tää ei oo edes silleen paljon iso, niin tää on myös yksi mun lempineuleista.
Ei voida unohtaa mun Lululemon Divided Jackettia, mutta siis tää on mun tosi kiva esim. Jotain urheilupäivää tai jotain kouluurheilua ja voimistelua voi mennä tää on tällainen sporty ja mä tykkään tästä tosi paljon, kun tää on tosi tällainen kivan näköinen ja joo, joten tää menee nyt tonne mun rekkiin myös. Sitten last but not definitely least, niin tällainen basic tummansininen huppari. Siis mä rakastan aika basic style kamaa. Niin, jos mulla olisi enemmän henkareita, niin mä laittaisin esim. Tän sinne, ja mulla on tää mustan ja harmaan, niin varmaan nekin. Ja siis, tää on tällainen basic, tää on ollut mulla aika pitkään jo, ja tää on siis Laagerista. Niin, I like it. Et ollaan vihdoin saanut tää siivottua. Kaikki tärkeimmät vaatteet on tässä. Mun täytyy vielä katsoa toi kaappi läpi, ja voi olla, että sinnekin menee henkareihin pari kamaa. Mutta kiitos, jos katsoitte. Love you all so much. Tulkaa episode 2, mikä tulee varmaan pari viikon päästä tai parin päivän päästä. Riippuu kuinka paljon mä jaksan editoida, mutta tänään on 23. tai 24.9. Niin voi olla, että tää tulee vaikka ensi kuussa. Mutta juu, koska mulla on tosi paljon menoa. Mutta love you all so much. Bye!